Tosiaan, siis Suomen tiimin terveisiä kilpeotolle seuraavaksi Mayday-päivä täällä. Noniin, meikäinen on Juuso Aula ja sit ollaan herätty ja lähdetään hakee kamoja tosta hallilta ja sit syömään aamupalaa ja laitetaan olla kuvaukset ja sit reeni. Noniin, aamupalat syöty ja sit seuraavaksi kuvaukset. Jonkun verran tarkkailin tota äskeistä toimintaa, niin ei pysy sitten kyllä sulkapallomailla yhtään sen paremmin kädessä kuin toi säpämailla. Ei jatkoa. No niin, kuvaukset takana ja nyt lajiharkka on menossa. Mulla tässä Eero Kuutsa. Mitkä fiilikset, Eero? No aika hyvät fiilikset. Nyt on noin kuvaukset takaa ja nyt lähdetään tota aamulajille tästä. Sitten pääsee syömään ja lepäilee. Näillä mennä. Tonne en kyllä haluaisi. Ei se varmaan tiiäks tuu silti, kun niinku tollaan juona pakkanen. Joo, joo. Niin, reedi treenailtu ja nyt safka ja sen jälkeen latautuu kohti peli. Näin me yleensä kulutetaan aikaa. Juuso, mistä päin sä lähdet? Ei tässä liikaa. Nyt on pöydä. Mene siihen vaan. On aika hyvä. Aika hyvä. Mitä? Oho. Oi. Onko vielä jotain? Sinä löytyy. Ai et. Peli pelattu. Turpa tuli taas. Ei oo eteenpäin. Nyt oikeastaan muut kuin hengailuun vaan loppuiltaan. No niin, Aholan Juuso. Kuis päivä meni? Joo, hyvin. Aluksi oli reenit ja sen jälkeen oli iltapäivällä peli ja harvittavasti tuli turpaa. No niin, tosiaan. Aamulla oli reenit ekana. Sitten sen jälkeen peli, Ahola Juuso, 1+1. Tuossa käyristelin erätavalla vähän lapaa ja viimeisessä erässä painettiin sitten hattuhyllylle. Myös onnistui rankkarissa kisuttelemaan aika nätin osuman. Mitä mietteitä? No täysin sun ansiota. No siis. Että ei omaa hyntälaikaa. No joo. Oli siis yllättävän kiva nähdä taas Pirte ja Porilainen tällä leirillä. Ja kyllä. Odotan kyllä jatkossakin näkemisiä. Jos ei täällä, niin jossain muualla. Just näin. Kiitos päivästä. Kiitos katsojille. Tosiaan, siis Suomen tiimin terveisiä kilpeotolle seuraavaksi
My Day-päivä täällä. Hyvänä kamera sille.